Meillä on selvästi kiireisen näköistä siinä. Täällä vaan lasketaan kiviä. Paatti on tuolla. Ihan kätevä se ankkurirulla. Pitää vaan laittaa se joku ohjuri sille. Ettei se veä sitä niinkö vinoittaa. Laitettu vähän korkeet eli niin sinne vaan makaa. Opettelu. Lillakalpärit. Ensimmäistä kertaa täällä. Oli vähän kuoppainen matka. Onneksi oli aallot vastassa, mutta tämä ulohomma se niin kuin länteenpäin pääset. Meillä on sitten avomeri. Seuraavaksi tulee Ruotsi. Tämä on karu paikka. Tänne mä olisin halunnut talvella hiihtää. Tultiin nyt sitten veneelle. Ei ollut jäitä. Käy katsoa tuo mökkitystä seuraavaksi. Hyvää kesää.